Sitten me suoritamme tietokoneen puhdistamisen. Virta on pois, kompura tyhjä. Ei oo kauaa. Nyt tuli ongelma. Mitä täällä tuli paineita? 6 kiloa. Ei kun mitä? 8-7 kiloa. Oho. No mikä? Ei me. Niin. Joo. Pyryä on. Näin ne hoituu pölyt. Noin. Tässä on toiseltakin puolelta. Se kostaa 10 kertaa 10 purki mallia Piltaman, niin se on jo kompurahinto kanssa. Tää oli alle 100. Mitä tää oli maksuna? Noin. Mitä se maksoi nyt? 10 senttiä. 10 senttiä, saatana. Pistäkää tohon koneet jonoon, niin mä tuun puhaltelemaan hintaan 10 senttiä.